Metsien suojelemiseksi Kouvolassa on katsottu parhaaksi rajoittaa Petrin perusoikeuksia. Mustikkaa on kerätty niin paljon, että tuli kotoa kielto, että metsään ei saa mennä. Pakastin on täynnä. Sinne ei mahdu enää muuta ruokaa, kun niitä saadaan mustikoita. Paljon sä oot niitä poiminut? 100 litraa. Ootko koskaan ajatellut, että sulla ottaa vähän lähteä hanskasta? Aina. Itse asiassa me ollaan vähän mietitty tätä, kun toinen lähtee niin kuin hanskasta pyöräillään tai poimitaan mustikoita, niin onko se ollut silloin lastenhankinnan kanssa samanlaista? Ei oo. Kohtuus jossakin asiassa on ollut niin kuin kohdallaan. Mitä täällä tapahtuu? Onko tää tajuttomana täällä? No morjesta! Mites menee? Havaittiin tämmöinen pariskunta. Nainen istui tämmöistä pylvästä vasten siinä ja selkeästi niin kuin taisteli sitä päihtymystä vastaan siinä, että oli niin kuin sammumaisillaan. Mikä tilanne? Morjesta. Pysy siinä. Tuo häiritsee mua. Tuus mä häiritsee sua? Ei oo kyllä tarkoitus. Katos minua. Okei, miten sä oot käyttänyt? Muutakin kuin alkoa on mennyt nyt. Ei oo alkoholinen tippa. Okei. Jotain muita päihteitä. Nyt on tämmönen juttu, että ei me missään nimessä voi laskea sinua. Junaa kyllä. Pitäisikö sä eräs auton pyytää? Nyt se herää. Kuulitko Pete? Noniin, heti. Skarppa on mukana. Noniin. Kerta kaikkiaan, kun silmä painuu umpeen ja hän meinaa siitä niin kuin kaatuu seisoviltaan päistikkaa maahan, niin katoin sitten parhaaksi, että on ehkä ihan turvallista ottaa hänet siihen poliisiauton takatilaan ja siinä sitten koittaa puhuttaa häntä ja katsoa, että saadaan niin kuin turvallinen työskentelytila sekä hänelle että mulle. Nyt tehdään silleen, että käyt vaikka kylkiasentoon siihen. Käy kylkiasentoon sinne. Käy kylkiasentoon sinne. No niin, hyvä. Aivan loistava. Just noin. Häke. 113 tehtävältä. Joo, onko se ambulanssi matkalla tänne Hallituskadulle? Joo, kuitti. Täällä odotellaan. Tällä naisella on semmoinen käsilaukku ja naisen käsilaukussa hän kulkee maallista omaisuutta ja kaiken tämän maallisen omaisuuden lisäksi siellä oli tämmöinen erityinen nyssäkkä, missä oli sitten suonen sisäisten huumausaineiden käyttövälineitä. Minä taisin kysellä sitten pariskunnan historiaa, että kuinka kauan he on ollut yhdessä ja miten noin ylipäätään sujuu, niin sitten tämä mies kertoo, että heillä on semmoinen pieni lapsi, joka on otettu huostaan. Mä ostin tuo ruusukippu tänään tuolla just. Aha, no sähän oot herrasmies. Joo, aina kun sitä joku kuukausi pitää ostaa aina kukkia. Kyllä ei voi muuta sanoa kuin, että voi ihmispolosta. Mä oon koittanut tukea sit niinku kaikilla tavoilla. Niinku mitä minä olen keksinyt niinku olla ja niinku tukea siinä. Mä oon kaikkea ollut vierellä. Tämä mies kertoo, että hän joka päivä yrittää laittaa tälle naiselle ruokaa ja sillä tavalla huolehtii, mutta että tämä mieskin sanoi, että hän on tosi huolissaan, että se nainen on laihtunut viime aikoina tosi paljon ja on niin kuin tosi synkkä se mielialakin koko aika. Hyvä, kun ne tulee. Mun vahva mielipide on huumeille se, että niille ei pidä antaa kyllä pikkusormeakaan. Se glamour häipyy siitä tosi nopeasti, kun se huumeiden käyttö alkaa olla sitä, että taistellaan elämästä ja kuolemasta. Että kaikki muu, ne lähimmät ihmiset ja kaikki se elämän tarkoitus, niin sitä ei enää ole, sitä ei enää nähdä. Ainut ajatus on se, että mistä se seuraava käyttöannos saadaan. Loistavaa. Kiitos teille. Moikka!